Joo, tervehdys on uusi tässä YouTuben maailmassa ja teen tosiaan satunnaisesti teen videoita näistä pihapuun kaatotöistä, mitä tulee yrittäjänä tehtyä, ja ajattelin vähän kertoa, että minkälaisella välineistöllä nyt on aloittanut. Toki on paljon sellaista, mitä pitäisi hankkia. Esimerkiksi mulla on kaatotunkki on hankinnan alla. Sitten on taljoja, kiiloja pitäisi olla enemmän. Kaiken näköistä semmoista työkalua. Raivaussaha esimerkiksi on yksi, mikä pitäisi hommata. Mutta jos lähdetään kahtoon, mitä mulla on semmoista, mitä mä käytän. Jos aloitetaan vaikka ihan niinku perusjutuista, että niinku suojavarusteet. Raivaustoissa käytän Stihlin housuja. Ne on ihan raivaushousut ja näissä on semmonen turva vahvike tuolla. Ja on ollut hyvät ja kestävät, mitä on käyttänyt. Ja nää on siis halvinta, mutta en mä nyt raivaushommissa kallista edes tarvi. Ja näillä on pärjännyt. Sitten mulla yleensä on kuupihuivi. Ja mulla on vielä kypäräalusmyssy, jota mä käytän. Eli se on ihan vyrtimyssy, mikä on tullut sen mun koululta. Oon sen saanut itselleni. Semmonen on, ja toki turvahousut, P-Fanneri housut, pitäis vähän uusia, päivittää. Vähän on hispaantunut vuosien saatossa, ne on mulla noin 2 vuotta ollut aktiivisessa käytössä. Mä kokeilin eka Stihlin housuja, mutta ei ne oikein kestänyt, ja kiipeilykaatoja tein yhdessä kohtaa. Nyt ei enää niitä pysty tekemään, niin niissä nämä oli tosi hyvät, että nämä kesti hankuttaa sitä puuta vastenkin. Ja mullahan oli Stihlin turvakengät ja Metsurin kengät, mutta niitä en ne on ajan saatossa riskaantunut. Nyt mulla on väliaikaiskenkinä. Itse asiassa nääkin on mun koululta Amiksen vanhat kengät. Jalaksen turvasaappaat. Nää on naulaan astumissuojalla, teräskärellä ja nää on vielä palosuojatut. Ja on toiminut, mutta toki näissä on sitten, että tässä ei oo turvavahviketta tässä. Toki mäpäs käyn tuossa, niin mulla on ihan sievin turvasaappaat komposiittikärellä ja komposiittipohjalla. Niin sanotut navettakompparit, mitä käytän raivuuhommissa keveyden takia. Eli raivaustyössä pyrin keveyteen. Ja ite en koe, että siinä on vaaraa saada raivaussahaa terää osumaan jalkaan. Et siinä pitää olla aikamoinen insinööri, että siinä onnistuu. Mut sitten mulla on Stihlin ykkösluokan kengät, Metsurin saappaat. Näitäkin on tullut tosi paljon käytettyä, esimerkiksi talvella. Näissä on hyvä pito pohjassa. Näissä on turvavahvike, tosi hyvä. Toki näissä on miinuksena se, että nämä on todella raskaat. Eli päivän mittaan ruppaa jalkaa painamaan. Siksi mä oon ajatellut, että kun vähän saa tuloja kasaan, niin sitten hommais ihan maiharimallit. Hanskoista sen verran, että raivaustöissä ja jonkun verran sahatöissä mä tykkään käyttää ohutta hanskaa. Se, että mulla on parempi tuntuma. Ja mä tykkään, että se hanska ei oo ihan tyköistyvä, vaan siinä on pikkusen väljyyttä. Ja mä oon käyttänyt ihan Tokmannin näitä halpoja Pruke-hanskoja. Kun mä en viitti investoida tämmösiin ohuisiin työhanskoihin rahaa sen takia, että nää on kuitenkin kuluvaa tavaraa. Ihan samalla ne kalliimmatkin kuluu, mitä nää on halvat. Sitten mulla on Huskin kypärä, missä on Stihlin visiiri, on muokannut ite. Tässä on Bluetooth-kuulosuojaimet, mitkä on ite modannut tähän. Täällä on kunnon pehmusteet, mistä on tykännyt. Ja hyvä tämä takaraivon säät. Sitten tämä on ollut hyvä, että tässä on ihan kunnollinen tämä leukaremmi.
Et jos sä vaikka lennät naamalles, niin sulla ei kypärä ainakaan lennä saman tien päästä. Ja oon niinku tykännyt. Hyvän näköinen, tyylikäs. Toki hintaluokka on aika hyvällä tasoa. Sitten täällä on mun vanha kypärä, millä mä oon aloittanut. Elikkä Stihlin ihan klassikin kypärä. Elikkä halvimmasta päästä. Tästä en oo oikein tykännyt ite. Tää säätö on vähän tämmönen lelu. Ja tässä itse asiassa on Huskin kuulosuojaimet tästä kypärästä. Mutta tällä on aloittanut ja visiirikin on tästä kypärästä. Sitten mulla on semmosille aurinkoisille keleille, kun aurinko häikäsee, niin Zeglerin suojalasit. Ja nää on tummennetut, eli nää ei häikäse. Ja semmonen homma, että tää ei oo mikään kaupallinen yhteistyö, että nää on ihan mun omia kokemuksia eri merkeiltä. Että tietyissä merkeissä, että mä en oo mitenkään merkkiuskollinen, mutta on ne tietyt merkit, mihin mä oon tykästynyt eri asioiden kohdalla. Sitten mulla on Oregonin hanskoja, nää on ihan Metsorin hanskoja. Ja näistä on tykännyt, nää on sillä turvaominaisuudella. Ja nää on ollut hyvät kädessä. Ja mun käteen paremmat mitä Huskin tai Stihlin käsineet. Että tää vaan istuu omaan käteen. Tää ei oo semmonen tiukka käsine. Sormet liikkuu hyvin. Täällä on hyvä tää remmi, että ei mene purua hanskaa. Ja mun mielestä ihan tyylikkään näköisetkin. Ja ei oo semmoset kömpelöt. Et näitä tulee talvella käytettyä enemmän. Ja moni haukkuu halpoja merkkejä, että pitää olla niin Huskin tai jonkun muun vastaavan kalliin merkin kirveitä. Mä käytän ihan Tokmannin Bruken kirvestä. Mä en tällä pääasiassa Metsorin töissä kun lyön kiiloja, satunnaisesti halkasen jotain puita. Ja mä en tarvi siihen kallista kirvestä. Tällä on tehty ihan älyttömät määrät käsin, jopa polttopuitakin. Ja halkee samalla lailla kuin kalliimmilla kirveillä. Että tää on ollut ihan pätö ja mulla on näitä 2. Et mulla on pitkä malli, sit on tää keskimalli. Ja sitten mulla on ihan Fiskarsin pikkukirves. Tää on ollut kätevä, mulla on ollut Metsorin vyöhön teline tälle. Mä oon pellistä tehnyt telineen. Toki sitä mulla ei enää oo, pitäis tehdä uusi. Mutta tääkin on... Onko mä ollut joku 6-7 vuotta vanha, kun tää on tullut tää kirves mulle. Ja voi sanoa, että ei oo paljon ihmisen ottanut. Vähän pitäis terottaa, mutta tälläkin pääsis, että tätä käytetään kiilojen lyöntiin. Ei oikein muuhun. Sitten toki kiilojen lyöntiin mulla on 1,5 kilon mosko. Toki tätä tulee käytettyä sitten muussa, esimerkiksi autorassuussa ja kaikessa semmosessa, missä nyt sattuu tarviimaan. Että tääkin on vähän niinku joka paikan höylä niin sanotusti mulla. Ja sitten yksi aihe mikä puhututtaa on Metsorin vyöt. Elikkä mulla on ihan tää perusmalli. Elikkä mä ei oo mitään ammattimallia, mulla on tää ihan perinteinen. Mun isällä mikä on ollut 15-vuotiaana Metsorin, niin sillä on juuri tämmönen vyö. Se on edelleen sillä käytössä. Ja mä tykästyin tähän, että tää on niin simppeli, että tähän mä saan kaiken mitä mä tarvin. Tässä esimerkiksi puolustusvoimien ylijäämävyö, mikä on paraativyö, toiminut erittäin hyvin, on kestävää laatua, kestää vähän kovemmassakin käytössä. Sitten mulla on ollut tässä ihan Huskin omat sakset ja koukut, mutta ne on vaan semmoista kamaa, mikä tippuu herkästi mehtään. No, tässä on ihan mun ensimmäiset, mitkä kakarasta lähtien ollut mulla. Oregonin sakset, Pinotavara sakset. Näistä on tykännyt. Näissä riittää grippi ja pito vähän jykevämmällekin puulle ja ei väänny.
kestää nostella vähän raskaampaa. Ja tää on tosiaan ihan huskin vyö, että tässä on huskin kotelot ja huskin takaosa. Sitten löytyy huskin metsurin mitta. Mä tykkään tästä koukkupäästä. Elikkä mä saan tän helpommin laukastua irti puusta. Mä oon tykästynyt tähän. Sitten mulla on toki, tää on pahkon koukku. Mulla on ollut Fiskarsin koukkua, sit mulla on ollut huskin koukkua, stiilin koukkua ja toki pahkon koukku on ollut hyvää, tällä on kärsinyt vääntää, käyttää niinku kaatovänkärinä puuta. Niinku kaatovänkärinä, että tää työnnetään sahausrakoon ja sitten vaikka seistään tuossa päällä, niin se väännättää sen puun. Tätä on käyttänyt jonkin verran pienillä puilla ja ei oo kyllä vääntynyt. Toki tää pitäisi terottaa kanssa, puoltaa. Sitten vähän kovia kokenut stiilin kaatokiila. Mulla on se ongelma, että mä onnistun aina sahaamaan tuohon kiilan päähän. Mut mä oon ihan rälläkällä laikalla terottanut tätä terävämmäksi välillä. Ja niin kuin näkyy päästä, niin on pikkusen niin kuin saanut moukua välillä. Mutta on ollut hyvä. Mulla on ollut myös Oregonia ja no voin sanoa, että ne ei ammattikäyttöön oikein sovellu, ainakaan omasta mielestä. Ensiapupakkaus puuttuu ja mulla on väliaikaisesti kiilakotelona tämä ensiaputasku. Sitten mitä mulla on muuta, viila. Mä en osaa viilata sahaa viilaohjurin kanssa. En raivaissahaa enkä moottorisahaa. Et ihan tämmöisellä vehkeellä. Mä saan tällä parhaiten teräväkseen. Ja tääkin on siis Oregonin puukahva ja tää sopii vaan omaan käteen parhaiten. Ja toki metsurivyöstä löytyy aina tulppa-avain multa. Et se on sitten ketjua kiristettyä tarpeen mukaan. Et uusi ketju varsinkin niin kun venyy käytössä, niin tulee käytettyä sitten aika paljon. Sitten jos katsotaan, no multahan löytyy sitten Huskin ja Jonseredin kotelot. Ne on ollut vähän mulla varakoteloina, et jos sattuu vaikka noin menemään. Mut Huskin kotelot kyllä ne on ollut niin kestäviä, että ei oo niinku ollut tarvetta vaihtaa. Tässä on muuten pahkon saksat. Ihan pätöpeli ollut ja on ihan tykännyt. Ei tää niinku huono oo ollut ollenkaan. Että tääkin on vähän semmonen perintökalu, että tää on kulkenut isältä pojalle. Ja sitten tässä on paksu koukku. Terävä kuin mikä, vanha kuin mikä. Elikkä mä oon tänne laittanut kumia tänne teipin alle, että tässä olisi vähän parempi ote. Tätä on tullut aika paljon käytettyä kaatovänkärinä. Että se työnnetään kaatosahaukseen ja tuossa seistään, niin se sitten väännättää puunori. Ja tää on niin tautisen vanha koukku, että näitä harvemmin enää löytää tai näkee edes ammattimetsureilla käytössä. Sitten jos lähdetään katsomaan muita vehkeitä, niin Huskin kaatovänkäri. Eli tää on tää lyhyt malli. Ja mä oon ajatellut sitä pitkää mallia myös. Mutta tässä on hyvä grippi käelle. Tää kääntökoukku on ollut tosi hyvä. Täällä on vähän isompia puita väänneltyä ympäri. Ja sitten toki mä oon käyttänyt tätä tuulenkaajoissa, et ottanut sen tuohon noin ja vääntänyt, niin mä oon saanut pyöräytettyä sitä. Tässä oli semmoset nypylät täällä ja tässä oli maalipinta. Mä rälläkällä hioin ne pois, koska tota en mennyt saa sinne väliin ja se maali oli semmonen, että se teki tästä pinnasta liukkaa. Jolloin tää aina meinas livetä sieltä välistä pois. Eli nyt kun mä oon tästä hionut pois maalit ja näitä nypylöitä, niin paljon parempi pito on tässä nyt, mitä aikaisemmin. Et Huskin tätä kaatovänkää voin suositella porukalle. Sitten jos lähdetään katsomaan taljavehkeitä.
Tässä on 8 metrin teleskooppivarsi. Ja tuossa on laukaisulaite. Ja äännetään saksat tästä auki. Ja sitten laitetaan tämä tähän. Vähän on edellisen työn jäljiltä pikkusen hiekkainen, niin pitäisi puhistaa. Ja noin. Ja tuohon tulee köysi kiinni. Ja kun mä teen vääntöliikkeen, niin se laukaisee sen puuhun. Elikkä tämä laukaisi tämän puuhun ylös, että mä saan taljavea. Monen tarvitsee tikkailla kiippeille tai muuta. Elikkä tuo työturvallisuutta parantaa ihan älyttömästi. Ja tästä on tykännyt ihan älyttömästi niin kun puun kanssa, varsinkin pihapuissa. Ja menee niin kompaktiin tilaan, että en niinku harkitsekaan, että tikkaita rupaisin käyttää tämän tilalla. Tää tuo tehokkuutta, nopeuttaa työtä, helpompi kuljettaa, paljon käytännöllisempi. Sitten köyttä löytyy, edellisen työn jäljiltä vähän mulla sekasin vielä. Mutta tää on ihan ton kaatosaksipaketin mukana tuleva ja ihan kunnon koukulla, minkä saa lukittua sitten. Ja siellä on sitten sakkelit ja muut. Ja yleensä kun mä otan toisesta puusta, otan taljavedon, niin mä en suoraan käytä mitään niin ohutta käyttä tai muuta. Tää on ihan mun muistaakseen IKH:lta ostettu 2000 kilon vetoliina tai kautta nostoliina. Ja mä pyörätän tämän. Tämä säästää sitä, mistä otetaan veto, niin tämä säästää sen puun pintaa. Eli tämä ei jätä minkäänlaista jälkeä siihen, vaikka tuo talja veettäisi kuinka tiukalle. Sitten mulla löytyy, talja pitäisi uusia. Mä oon miettinyt ketjutaljaa, ketjuvipputaljaa, että se voisi olla ihan hyvä, tai sitten ihan lompakkotalja. Mut mulla on ollut tällä hetkellä vaieritalja, joka on pikkusen nyt ottanut ihteensä. Tässä on mä en muista tän vaijerin paksuutta, mutta mun muistaakseni se oli jotain 4-6 tonnia, mitä tällä kestää vetää. Tällä on vetty aivan älyttömiä runkoja. Esimerkiksi on järveen joutunut kaataa, niin on saanut sitten veettyä järvestä pois. Ja tää on kestänyt älytöntä rääkkiä. Tää otti viimeksi vähän ihteensä, tää lähti purkaantua tää vaijeri. Vaijerin säikeet, tätä en oikein mielellään enää käytä. Ja kun tää on niin tautisen vanha, että mä oon tää ite korjannut aikanaan. Tässä ei ollut ollenkaan vaijeria. Mä kävin vaan ostaa vehkeet. Ja tässäkin on oikeasti jykevä tää koukku. Ja vaikka tää näyttää vähän hilavitkuttimelle, niin tällä on oikeasti isojakin puita. Aika niinku takakaltavia puita veetty tonttiin. Että tällä saa kuitenkin voimaa aika paljon. Ja varsinkin jos köysi on oikeassa kulmassa, niin tällä saa kyllä niinku oikeasti isompiakin. Ja tällä on vetty ihan autojakin, jos joku mahtanut vaikka hankeen tai muuhun. Mutta tää on ehdoton, mikä mun pitäisi vaihtaa. Tää ei ole enää turvallinen käyttää. Ja toki vaihtosakkeleita multa löytyy useita. Mulla on esimerkiksi täällä Tree Runnerin laukussa on lisää näitä sakkeleita. On monenlaista. Et pystyy sitten vähän modaamaan. Ja sitten löytyy köyttä lisää. Tää on kanssa aika vahvaa köyttä. Oliks tässä joku tonnin kestää nykiä. Ja tää on venymätöntä köyttä. Elikkä mä en sitä venyvästä köydestä nyt niin tykkää käyttää. Olikohan mulla muuta täällä? Sitten ihan pahkon oksasaha. Ja mä oon modannut sen sille, että sen saa tähän kaatovarteen kiinni. Elikkä tähän jatkovarteen saa kiinni. Ja on toiminut. Et tällä on tullut tosi paljon, että jos on hankala paikka, on ahas paikka,
niin mä saan ne isompia oksia ensin pois eestä, että ne ei ota talon räystääseen, aitaan tai muuhun vastaavaan kiinni, että ei säry mitään. Ja tätä on käyttänyt sitten ihan käsimallinakin. Että tää on ollut siihenkin ihan hyvä ratkaisu. Takisuojalaseja mulla on aina varulta mukana. Et jos sattuu vaikka visiiri hajoamaan tai muuta, niin on sitten vaihtaa. Ees jotkut silmäsuojat. Sitten, että saa purupiikkiä alemmas, tämän saa helposti vaihtaa tuohon viilaan. Niin multa löytyy ihan lattaviila, että saa sen purupiikin alennettua. Ja käynnistinnaru on aina mukana. Mulla on kerran käynyt se työmaalla, että on mennyt käynnistinnaru poikki ja ei ollut mukana, niin siinä jäi aika paljon tappiolle, kun lähdin 40 kilometrin päästä kaupasta hakee uue. Ja silloin ei ollut kuin yksi saha. Mulla on parhaimmillaan ollut 7 moottorisahaa ja 3 raivaussahaa. Mutta sairastumisen myötä viime joulukuussa sairastuin, niin silloin tuli myytyä vähän vehkeitä pois. Ja kun ei ollut varmuutta, että pystyykö sitä enää metsurin työtä tekemään, mutta nyt näyttää sille, että pystytään jatkaa ja semmonen tarkoitus olisi, että lähdetään jatkamaan vähän vaikka kovemmallakin höykillä näitä hommia ja toteuttaa sitä unelmaa, mitä on haaveillut, että saisi metsurina työskennellä. Metsurilaatikosta löytyy aina avaruuspeite ja muutenkin ensiaputarvikkeita. Nyt ne ei ole täysin, ne on mulla autossa. Ensiapulaukku. Sitten multa löytyy erilaisia merkkausnauhoja löytyy eri käyttökohteisiin, eri Ja sitten multa mähän teen siis ite 2-tahtibensa. Mä käytän 98 polttoaineena ja mä en pysty mitään nesteenöljyä käyttämään, että kun mulla menee herkästi hengitystiet tukkoon ja rupeaa niinku henkeä ahistaa astman takia. Niin mä löysin tämmösen kuin Stihlin HP Super 2-tahtiöljy. Mullahan on tää pieni puteli, mistä mä yleensä sitten käytän mitta-asteikkoa, että mä teen tän avulla sitten seokset. Ja tää on ollut hyvä, tää on vähän niinku low smoke ja sopii ammattikäyttöön paremmin. Tää voitelee mun mielestä paremmin, mitä taas niinku nesteöljy. Että kyllä se niinku harrastehommissa se nesteöljy menee. Ja kyllä mä oon niinku Huskin öljyäkin käyttänyt ja ihan samaa tavaraa. Mutta mä oon vaan tottunut käyttää Stihlin öljyä, niin mä käytän sitten Stihliä. Ja sitten tästä 5 litran pöntöstä, tää on siis samaa kuin tuo, minkä äsken näytin. Niin tästä sitten yleensä täytän tämän pienemmän putelin. Että tää on jonkun, oliko tää vähän reilu 50 uittokalustolla tämä pönttö. Ja tätä on vaan tykästynyt käyttää. Kun sitä metsurihommissa menee 2-tahtiöljyä, niin on laskenut sen silleen, että tuo 5 litran pönttö tulee aika lailla halvemmaksi. Mitä taas sitten 4 litran pikkupöntöt. Tätä on moitittu tehon teräketjuöljyä. Mä oon tätä nyt 2 vuotta ammatikseni käyttänyt. Ja en oo löytänyt mitään moitittavaa. Mulla on saha toiminut erittäin hyvin. Voitelee erittäin hyvin. Tää on vähän sitkaampaa ehkä mun mielestä kuin muut. Mutta mä tykkään sitä sitkaamasta. Se jää vähän enemmän mun mielestä pyörii siihen laipalle. Että tää ei niinku lennä saman tien sieltä mäkkeen. Toinen mitä mä tykkään käyttää on se metsurimerkki. Mutta tää on pikkusen ehkä aika lailla samoissa hinnoissa pyörii nää 10 litran pöntöt. Mutta tätä löytyy vähän useammasta paikkaa. Et sitä metsurimerkkiä esimerkiksi on löytänyt joistakin K-Rauhan myymälöistä ja joistakin rautakaupoista. Ja ehkä jostakin nesteasemilta saattaa löytää. Mutta tähän on vaan tykästynyt. Ja sitten tykkään käyttää Oregonin kompikannua. Toki haluaisin vaihtaa sen siihen Huskin pönttöön, missä on ne automaattiset nokat täällä. Se nopeuttais, ei tuu sotkua.
Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että se talvella tekee sen, että ne jäätyy. Mulla on vähän huonoja kokemuksia ja ne ei taho kauaa kestää. Mut kyllä mä oon ajatellut, että mä kokeilisin. Ja tämä on hyvä. Oregonin pöntöstä löytyy nämä lenkit. Mä saan tähän vaikka jonkunlaisen olkahihnan, että mä pystyn tänne olalla kantaa, jos on paljon kannettavaa. Ja nää on tosiaan mulla laatikoissa nämä kamppeet, koska mä olin tuossa saarityömaalla viime maanantaina, niin nää sitten piti saada niinku helposti veneeseen kyytiin ja saa kuskattua saareen. Se oli helpompi, että ne oli varastolaatikoissa. Mullahan on sitten ihan Ortexin näitä oransseja pönttöjä. Mulla on 5 pönttö. Ja sit mulla on ihan 10 pönttö. Ja sitä 5 pönttöä enemmän on käyttänyt sitten niinku raivaussahan hommissa. Että on ollut vähän semmonen lisupönttö mulla aina autossa mukana, että ei lopu kesken päivän polttoaineet. Et mulla on Huskillakin, Huskin 545, kun on sahannut, niin se on melkein se 5 litraa, mikä mulla on mennyt päivään. Se 5 litran pönttö on mennyt tyhjäksi. Sitten mulla on ollut raivoissahan valjaissa tämmösen kombikannun, tämä öljyosa, mikä on roikkunut. Ja siinä on ollut se automaattinokka. Ja se on ollut ihan hyvä. Mun ei tarvittanut aina kävellä bensa-astialle hakemaan. Vaan mä oon aina tankin sahannut yhteen suuntaan, yhden kaistaleen ja toisen kaistaleen sitten yhdellä tankilla repulla takaisin. Et mä oon silleen vähän tehnyt. Ja sitten siirtynyt reppua vähän sivummalle. Että moni metsuri tekee silleen, että ne raivaa siinä niinku repun lähellä. Että se bensa-aste on mahdollisimman lähellä. Mutta olleen kun mulla on ollut se teräketjuöljypönttö selässä, mä pystyn tekemään isompaa aluetta kerralla, työskentelemään isommalla alueella. Ja mä oon siitä tykännyt ihan älyttömästi. Ja toki aina mulla on pakettihanskoja mukana. Ja nää on tosiaan ihan Toke-hanskoja ja näillä mä oon pärjännyt älyttömän hyvin. Että kun nää on kuitenkin kuluvaa tavaraa, nää kuluu ihan älyttömästi, varsinkin mehtätöissä, niin mä en viitti mitään kallista hanskamerkkiä ottaa siihen käyttöön. Sitten katsotaan saha, mikä mulla on. Elikkä Econ CS501 SX. Elikkä japanilainen saha, 50 kuutiota. Ja tää on aika lailla tämmönen vanhan liiton malli, että tuossa on sammutin käynnistinnappi, tuolla on ryyppy, puolipuristi löytyy tuolta. Tankin korkeasta mä sanon sen verran, että näitä on vähän metsurin koukulla väännettävää tiukempaa. Mä en sitten tiedä, varmaan kannattais O-renkaat vaihtaa tuonne, et kun nää meinaa sitten tärinästä pyöriä auki. Et mä oon sitä miettinyt. Ja tää on ihan meisselissä ajettava vehe. Et siellä on alakerrokset, yläkerrokset ja tyhjä käynti. Ja tästä on tykännyt Ecolla, että tää polttoainetankki on läpinäkyvä. Eli mä pystyn vähän seuraamaan, että missä se polttoaine määrä menee. Ja kun tää ei oikeastaan mene niin kuin semmoiseksi, että mä en näkisi tätä ollenkaan. Eli jos mä lähden vaikka pihapuulta kaataa, siirryn puulta toiselle. Mä pystyn kahtoo tosta ilman, että mä aukasen tankin korkkeen, niin helposti kahtoo, että minkä verran mulla on polttoainetta. Mä en koskaan pihapuita kaaja vajaalla tankilla. Se on aina vähän riski. Varsinkin jos on yhtään minkäänlaista niin tuulen virettäkään tai sattuu olemaan puuskittaista tuulta, niin se on jo riski sitten, että se loppuu kesken kaiken. Sitten mulla on 13 tuuma laipa tässä, 325 jako ja mullahan on tähän 15 tuuman laipa myös 325 jaolla. Toki Ecossa ei käy ihan tavan laipat, mutta mä oon sitten sitä laipan kiristysreikää viilannut ihan metsurin tuolla teräketjuviilalla on viilannut isommaksi, että sen saa siihen sopimaan. Ja silleen mä oon saanut toimia oikeastaan kaikki laipat. Ja nyt mulla on ollut sen verran pieniä työmaita, että tällä Oregonin 13 tuuman laipalla mä oon pärjännyt erittäin hyvin. Ja nyt mulla on tässä itellä Husqvarnan ketju. Ja voin sanoa, että tää ei niinku
huskin ketju ei meinaa tylsistyä, ei sitten millään, vaikka sä sen kuinka hiekkaiseen puuhun työnnätä. Ja tästä on siis pakopuoli porattu auki. Elikkä tehoa löytyy aika kivasti. Ja pikkusen muutakin modia tehty tälle, että kyllä niinku paukkuja löytyy. Oliko tää noin 5 vai 6 kiloa tää saha? Oliks tää, otapas, minkäköhän vuosimallin saha tää oli? Olikohan tää joku 2022 vuosimallin saha. Ja tää on ollut ihan ammattikäytössä. Tää on tullut mulle käytettynä. Ja ei mitään merkkejä, että tää niinku ois kuoleentumassa. Tässä on aika sitten raakat äänet, että päästäisin joskus kuulee, kun mä teen vähän lähempää videota, puunkaatovideota tai muuta. Ja sitten sahan käytössä niin se, että ketjujarru pitää toimia. Ja aina kun mä lasken sahan maahan, mä lopetan sahaamisen. Mä aina teen näin, että mä laitan ketjujarrun päälle. Tai jos mä siirryn. Koska se, että jos mä vaikka kaadun, niin mä saatan vahingossa polkasta liipasimen pohjaa. Ja se on sitten riski, jos mä kaadun tämän päälle, vaikka on turvavarusteet. Ja sitten toki sahausasennosta, mitä itse kiinnittänyt. Mä pyrin, että mulla on sahaa koko ajan jossain tukipisteessä. Eli jos mä vaikka pätkin, mulla on mieluiten se tuossa. Että se nojaa tänne vasempaan jalkaan sekä oikeeseen jalkaan. Että se on niinku tukevasti. Ja moni pitää sahaa tällä lailla yläkahvasta, että peukalo on tuolla. Mutta se, että peukalo alle, sulla on paljon jämäkämpi ote. Ja sitten niin karsiessa, mä siis pyörittelen sahaa karsiessa vaikka mitenkä perin päin. Mut mulla on aina, mä pyrin pitää tukipisteet. Ja kun mä liikun karsiessa, mulla lepää koko ajan sahan laippa puuhun. Että mä en irrota sitä siitä irti. Että jos se vaikka sattuu pyöriessä nappaamaan johonkin oksaan, saattaa tehdä takapotku. Mulla on muutaman kerran käynyt alkuvaiheessa, että se on ottanut takapotku. Ja se, että moni kantaa ehkä sahaa näin. Mut mä en tykkää sitä näin kantaa. Mulla on yleensä se tyypillinen, että jos minä lennän naamalle, niin se on suoraan eteenpäin. Et mä pyrin kantaa sitä tällä lailla. Että se osoittaa tuo laippa taaksepäin. Ja jos mä kävelen työmaalle, mä en jätä koskaan sitä laipan soista autoon, vaan se kulkee tuossa ja mä kannan sitä tämän kanssa, jolloin se on vähän turvallisempi kantaa. No, mähän teen käynnistyksen jotenkin mielestä väärin. Ei ehkä turvallisemmalla tavalla. Elikkä näin. Että se saattaa sen tähän, että kun tääkin lähtee tyhjäkäynnillä pyörii tuo ketju, ja mä en yleensä pidä ketjujarrua käynnistässä, koska olen kuullut, että se särkee ketjurumpua tuolta, kytkinrumpua. Ja että sehän on oikeesti näin. Sahaa tukevasti jalkojen väliin ja tuosta remmota. Ja itse on tykännyt, kun mä teen kaatosahauksia, tai niinku kaatoloven. Mä laitan sahan näin, se lepää mulla tuossa, niinku nivusessa. Mä peukalolla käytän kaasua, mä teen alaisahauksen ensin. Mä oon tottunut noin 7-vuotiaasta asti tekemään sen kaatosahauksen alapuolelta. En oo tottunut tekemään sitä näin. Mä saan sen paremmin suunnattua. Ja mä tästä katon kaatosuunnan. Ja ei oo ikinä vielä pettänyt tuo kaatosuunnan kahtominen. Ja sitten kun mä teen sen kaatoloven niin sanotun yläsahauksen, niin mä otan tosta mutkan kohdalta kiinni. Jolloin sitä mun mielestä tulee mulle ainakin hyvä siitä kaatoloven kulmasta. Ja ei ehkä niinku aloittelijalle sopiva, mutta että mähän siis kaajan näin. Mulla on tuossa saha ja mä lähden työntävällä ketjulla työnnättämään. Että mä pyöräytän sen tuolta. Mä katon, että jos laippa ylettää läpi, niin mä katon, että joo, nyt siellä on niin kuin pitopuu kohdallaan. Selkeä mä pyöräytän sahan näin. Silloin mulla on sopiva tasapaksu pitopuu. Ja sitten toki jos on isoja puita, niin mä yleensä työnnätän sahan läpi, lähden kiertämään sen puun
sille toiselle puolelle. Et silloin mulla tulee se pitopuu saman paksun. Ja mulla on ollut esimerkiksi tältä Ekolta 2 yläkahvesahaa. Oliko ne nytten 35 ja 25 kuutiona. Ne toimi ihan hyvin. Sitten mulla oli 35 kuutiona, kun se oli se saha. En muista malleja enää. Oliko se joku 35 kuutioinen takakahvomalli? Se pikkusaha. Se on käynyt takuussa säädettävänä ja sitä on sääjetty ja ei mitenkään saa säätöä. Siis se oli jo niinku sisään ajettu saha, mutta sä et kärsinyt liipasinta painaa pohjaa, vaan sitä piti lirkutella. Eli se ei ottanut täysiä kierroksia. Kyllähän se siinä vaiheessa rupesi vähän pelaamaan, kun mä porasin sen pakopuolen auki. Et silloin se rupesi vähän paremmin niin ottaa höykiä. Sitten mulla oli se 73 kuutioinen saha. Toki siitä meni takakahvet ja tankit hajalle, kun kiipeilykaajassa tippui semmonen tuommoinen oksa siihen takakahvan ja tankin päälle. Niin nehän meni ihan säleeksi. Mutta kyllä tää niin itelle on ollut erittäin hyvä saha. Ilman putsari, helposti otettavissa irti, ilman työkaluja. Eli pyöritetään tämä vaan tää päälliruudu auki. Ja mulla on semmonen tyyli, että joka sahupäivän jälkeen mä puhistasin sahaa. Nyt on ollut toki haasteena se, että mulla ei oo kompuraa, että mä en saa puhallettua. Mut ei tää mä oon ihan pessyt tätä suodatinta ja en oo huomannut ongelmaa siinä, että kun antaa vaan hyvin kuivua, että se ei vää kosteutta kaasarin sisällä. Ja tää on ihan siis Valpron kaasarilla tää saha. Ja sitten tulpista mä yleensä käytän ainoastaan Championin tulppia. Ne on ollut semmosia luotettavia varmoja vehkeitä ainakin omassa käytössä, että niiden kanssa ei ollut mitään ongelmaa. Mut joo, tässä oli omia kokemuksia vähän vehkeistä ja kampeista. Toki kamppeita tulee jossain kohtaa lisää, kun saa vähän tuloja, eli luultavasti 545 FXT Huskin raivuri. Sitten on miettinyt sitä Huskin noin 60-kuutiosta sahaa, 70-kuutiosta sahaa on miettinyt, että se pätkintäsahaksi isommille rungoille, että kun niihin saa sitten vähän isompaa laippaakin kiinni. Ja toki kaitotunkki ja mieluiten se on stalppeni, että mulla on RH-pusserista vähän huonoja kokemuksia. Ne on siis niitä vaijerilla pelaavia tunkkeja, niin en oo oikein niistä. Ne ei ollut oikein mun juttu. Toki sitten ajan saatossa on tarkoitus, että jos pihapuuhommia tulee, niin kantojyrsintää, jonkunlaista ajokonetta vastaavaa on pohtinut. Meillähän on nytten Volvon farkku, mulla oli itellä Volkkarin transporteri, mutta se oli niin laho, että se oli pakko pistää pois. Että meillä on Volvon farkku ja on miettinyt, että olisiko se Volkkari Amarokki vai sitten tuo Forti Rangeri vai Hiluksi. Et siinä on muutama vaihtoehto. Toki on miettinyt, on kuullut vähän huonoa ja on kuullut hyvää. Jokaisella vähän omat mielipiteensä näihin Volkkarin nelivetoon liittyen, mutta se pitää katsoa ajan saatossa. Mutta tässä oli tää video tältä erää ja katsellaan jossain kohtaa, että jos mä keksin videoaihetta, niin sitten tulisi vähän lisää jossain kohtaa. Se on tältä erää. Kiitos ja moro!